Eli asemanahan on Radio Gramox ja Hammardun SP600JX21. Taistelevyys on 13 kHz. Se on ihan kohdalla. Nyt on 8 kiloa. Nää tuntuu, että nämä filterit ei ole ihan kyllä paikoillaan. Koska nyt ollaan... Ollaan 3 kilon leveydellä. Tää on vaikee sanoo. Ei tää ainakaan oo tän kanssa kestä. Tää audiokotikkakin vähän tuntuu siltä, että täällä on audiossakin jotain. Kotikka sinänsä ei pätki, mutta säröilykkää. Mennään sitten jo tänne X-tal puolelle. Kyllä se sieltäkin kuuluu. Niin tää on tää rappaa piikillä perseeseen tää biisi. Pitäisikö nyt kokeilla saksalaista välillä? Tietysti on tämän hammarundin suhteen sanottava, että tämähän nyt ei ole missään tapauksessa vielä täydessä kunnossa. Yksi mikä tässä on, niin on tuon asteikon kanssa. Mie en oikeastaan suoraan sanonut, en ole manuaalista edes katsonut kuinka tämä menee, mutta kun tässä näyttää siltä, että tämä taajuusasteikko, niin se ei nyt ole niin kuin täysin lineaarinen. Täällä on vähän taajuusvälit vähän eri mittaisia eri bandeilla, että onko tämä asteikko sitten pelkästään vaan tämmöinen apuasteikko vai pitäisikö tämä mukaan näyttää sitten ihan oikeasti kilohertsejä, että tällä asteikolla ollaan nyt tuolla hiukan 3,9 MHz yläpuolella ja tuota taajuushan on 3960. Ja taas tällä asteikolla ollaan tuolla noin niin kuin 0 ja 5 välillä. Minä en tiedä, onko nämä kiekot lainkaan paikallaan vai kuinka nämä on, mutta tästä se nähdään, kun tätä tutkitaan.